Jes, hyvä. Slaiditkin näkyy ihan niin kuin normaalisti, joten aloitellaanpa. Ihan alkuun mä haluan ensinnäkin niin kuin antaa huomion ja kiitokset niin kuin teille kaikille, jotka seuraatte tätä lähetystä ja jotka keskustelette tuolla pelikasvattajien Discord-serverillä, että voitte itsellenne joko halata itseänne tai antaa itsellenne uploadit tai vaikka virtuaalisessa muodossa antaa uploadit itselleen tuolla Discord-serverillä, sillä teetpä sitten pelikasvatusta tai kasvatustyötä ylipäätään, niin teet aivan äärettömän arvokasta työtä. Ja ettei pelkästään tavallaan vaan kiinnitä huomiota siihen, että vaan niin kuin se, että tekee asioita, niin se oma arvo määritty sillä vaan, että sä olet juuri sellaisena myös aivan äärettömän arvokas. Pidetään tämä mielessä. Ja tästä on hyvä jatkaa tämän kertaisen asiaan, ja että tosiaan niin kuin tuossa jo Tommi vähän vinkkasikin, niin tänään julkistetaan pelimittikäsikirjasivusto. Ja se on nyt auki, sinne niin kuin pääsee katsomaan sitä osoitteessa pelimittikäsikirja.fi. Löytyy tämä sivusto, tämä on tehty yhdistysavainpohjalle. Päädyttiin tällä kertaa sellaiseen digitaaliseen ratkaisuun ja toivomme, että sieltä löytyy just siellä kättä pidempää, että mistä niin voi poimia omaa toimintaa varten ideoita ja kenties syntyä niitä uusia ideoita. Sillä pelimiittikin lähti alkujaan ideasta. Se lähti ideasta, joka syntyi siellä Osava-hankkeen, joka kehitti pääasiassa koulun nuorisotyötä, niin siellä yläkoulu käytävillä välituntiaikaan nuorten kanssa keskustellessa. Niin mikä se olisikaan parempi, että toiminta, joka lähti liikkeelle ideasta, päättyisi sitten siihen, että se voi omalla perinnöllään tällä käsikirjalla niin synnyttää uusia ideoita, uusia kokeiluja. Ja tämä on ainakin se yksi syy, minkä takia me päädyttiin niin kuin käsikirjaan, että me voitaisiin niin kuin tarjota perinnöksi se, että niitä käytännön vinkkejä sitä kättä pidempää, että millä voi lähteä itse pelitoimintaa toteuttamaan. Ja ylipäätään kun viime syksynä, kun meillä oli käynnissä haku, että yritettiin saada niin kuin tälle toiminnalle jatkajia ja mahdollisesti sellaisia jatkajia, jotka olisivat lähteneet perustamaan tälle yhdistystä, niin kun oli sitten tiedossa, että ei löydetä tarpeeksi jatkajia yhdistyksen perustamista varten ja muutenkin, että se olisi sitten kannattavalla ja kestävällä pohjalla, niin mietittiin, että mikä olisi sitten sellainen pelimittitoiminta ajatellen sellainen arvokas ja hyvä päätös. Ja aika nopeasti se tuli sitten just näiden, mitä edellä kerroin näistä lähtökohdista, että tämä lähti ideasta ja halutaan, että pelimitti voisi synnyttää lisää ideoita, niin käsikirja tuntui sitten siinä kohden erittäin luontevalta valinnalta. Ja tätä käsikirjaa oli työstämässä minä sekä sitten aviomieheni, joka oli myös toinen todella pitkän linjan vapaaehtoinen Esa, niin tätä olemme työstäneet. Ja pelimiitti vuosina, jota oli se 5,5 vuotta kerettiin toimia, niin siinä aika mitään kaikenlaista tietoa kyllä kertyi ja jouduttiin paljon tekemään myös sitä rajaamista ja miettimistä, että mitä nyt tähän mahdutetaan sitten itse tähän käsikirjaan, mutta toivomme, että tämä palvelisi ja toteuttaisi sitä tarkoitusta, minkä takia tämä on luotu, synnyttämään niitä uusia ideoita ja auttamaan pelikasvatuksen parissa toimivia siinä käytännön työssä. Mä teen muutamia nostoja, voisi vaikka kuinka paljon nostaa esille, että mitä kaikkea siellä löytyykään, mutta mä oon nyt tähän parikymmentä minuuttiseen valinnut 3 nostoa, ja sitten mä vielä näiden nostojen jälkeen teen semmoista yleistä arviointia ja pohdintaa. Ja se yleinen arviointi ja pohdinta niin pohjautuu pelimittikäsikirjasta löytyviin loppusanoihin, jossa loppusanoissa me Esan, että ylipäätään muidenkin vapaaehtoisten sen keskusteluiden pohjalta tehtiin semmoista vähän kuin itsereflektointia siitä, että mikä pelimiitissä toimi ja mitä taas pelimiitissä olisi voinut tehdä ja olisi ehkä kannattanut tehdä toisin. Mutta ne nostot ensin. Meillä tosiaan oli paljon opiskelijoita, jotka teki harjoitteluita ja teki myös opinnäytetöitä. Meillä opinnäytetöitä kertyi näinä vuosina kaiken kaikkiaan 3, josta tämä on uusin. Tämä Joni Mänttäri yhteisöpedagogiksi valmistui, niin
tämä opinnäyttö valmistui tässä tänä keväänä. Ja siinä on aiheena striimaaminen. Meillä tosiaan oli vapaaehtoistoiminta myös siihen striimaamispuoleen liittyen, niin hän opinnäyttössään keskittyy siihen, että miten striimaamista suoratoistoa voisi käyttää nuorisotyön menetelmänä. Ja siinä osana tätä opinnäytetyötä syntyi tämmöinen toimintamalliopas. Ja tämä opas löytyy sieltä sitten, että voi sen ladata itselleen koneelleen talteen ja lähteä kokeilemaan ja fiksaamaan, että minkälaiset toimintavat voisi siihen just siihen omaan toimintaan sopia just parhaiten. Ja sieltä käsikirjasta löytyy myös linkki tähän itse opinnäytetyönkin, joka sieltä Theseus-sivustolta löytyy, niin voi sitten vähän lueskella vähän tarkemminkin tämän oppaankin taustoja sitten sieltä. Ja kun sanoin tosiaan, että meillä oli paljon opinnäytetöitä ja oli paljon nimenomaan aivan erityisesti harjoitteluita, niin käsikirjasta löytyy myös oma osionsa tälle harjoittelut ja opinnäytetyöt teeman ympärillekin rakennettuna, että mitä se käytännössä oli, miten me ohjattiin niitä opiskelijoita, minkälaisia ratkaisuja meillä siinä oli. Meillä esimerkiksi käytettiin erikseen semmoista omaa Discord-serveriä opiskelijoille, mihin me saatiin tavallaan keskitettyä kaikki harjoitteluihin ja opinnäytetöihin liittyvät keskustelut ja ajatusten ja ideoiden vaihdot. Ja oli ilmiselvää, kun me tätä käsikirjaa lähdettiin työstämään ja miettimään sitä rakennetta, että ehdottomasti käsikirjassa pitää olla osio vapaaehtoistoiminnalle. Pelimittitoimintaa toteutettiin kaikki nämä vuodet pääasiassa täysin vapaaehtoisvoimin. Että ainoastaan se, kun itse kehitin tämän toimintamallin tosiaan hankkeessa, niin oikeastaan semmoinen vähän niin kuin peruskoulun tämmöinen lukuvuoden verran meikäläinen oli siinä projektityöntekijän roolissa. Ja sittenpä kun se hanke päättyi, niin päädyin jatkamaan sitten tätä vapaaehtoispohjalta. Muuten siinä suurin osa ajasta niin ihan täysin vapaaehtoispohjalta lähes nolla budjetilla pyöritettiin tämä toiminta. Joten on hyvin luonnollista, että me aika paljon vuosien varrella kehiteltiin ja fiksattiin tätä vapaaehtoistoimintaa ja niitä vapaaehtoistehtäviä ja vapaaehtoisten perehdytystä aivan erityisesti. Niin tästä löytyy semmoista tiukkaa settiä niin kuin siitä, että miten me pelimitse käytännössä näitä asioita hoidettiin. Ja löytyy ladattavia materiaaleja, kuten vaikka ne perehdytysmateriaalit, millä me nyt esimerkiksi viime syksynä vapaaehtoisia perehdytettiin Discordin välityksellä. Että sieltä löytyy myös sellaisia ajatuksia siitä, että jos pelimitti olisi jatkunut, niin miten me oltaisiin niin kuin lähdetty vielä tässä ehkä kenties seuraavaksi kehittämään sitä pelimitin vapaaehtoisten perehdytystä, ohjausta ja tukea. Pelimitin vuosiin mahtui ihan valtava määrä erilaisia pelitapahtumia, joissa sitten oli pelikulttuuri eri muodot edustettuina. Että meillä oli etätoimintaa, jossa pääasiassa oli sitä digipelaamista, mutta se aina niin kuin sitten oikeastaan koko tämän toiminnan ajan meillä näkyy myös vaikka esimerkiksi pöytäroolipelaaminen etänä, että myös jonkin verran kasvokkain lautapelaaminen, miniatyyripelaaminen ja niin edelleen ja niin edelleen. Niin me ollaan haluttu sitten siihen käsikirjaan sisällyttää paljon niitä case-esimerkkejä näistä tapahtumista, että miten me niitä käytännössä tehtiin sitten ja millä alustoilla, keiden yhteistyötahojen kanssa, miten se yhteistyö käytännössä sitten näissä tapahtumissa oli, millaisia valmisteluita näihin liittyi ja näin edespäin. Ja vaikka kun meillä oli esimerkiksi pelimittilan lanit, niin kun puhuin niistä vapaaehtoistehtävistä, niin myös tavallaan sitä nuorten lanitiimitoimintaa avataan yhtä lailla, joka oli vain oleellinen osa järjestäessä noita lanitapahtumia. Niin näidenkin case-esimerkkien kautta niin toivon, että voisi saada ideoita sitten itse kukin siihen omaan toimintansa, että minkälaisia pelitapahtumia tosiaan voikaan järjestää, että ehkä myös vähän rikkoakin sellaista tiettyä skeemaa, mitä pelitapahtumiin liitetään, ja lähteä ehkä vielä ennakkoluulottomammin rikkomaan niitä skeemoja ja miettimään kohderyhmäkohtaisesti sitä, että minkälaisia tapahtumia voisikaan järjestää. Mulla itselleni henkilökohtaisesti ehkä yksi rakkaimpia pelitapahtumakokeiluja, mitä vuosien varten mahtui, niin oli Pelimitin lukuviikko, jolloin
peli, missä me järjestettiin toimintaa aina joka kevät järjestettävällä lukuviikolla. Että muun muassa sen takia, että kun itselleen henkilökohtaisesti tämmöinen lukutaidon edistäminen ja lukemisen edistäminen on todella, todella lähellä sydäntä, niin mun mielestä oli hienoa, että miten voi tavallaan yhdistää pelikasvatusta ja pelikulttuuria, että sitten niin kuin lukemista yhteen ja saada semmoinen mielenkiintoinen kokonaisuus aikaiseksi yhteistyössä eri yhteistyötahojen, kuten niin kuin kirjailijavieraiden ja kustantamoiden kanssa, jotka sponsoroi meille sitten kirjapalkintoja tähän sitten niin sen viikon ohjelmiin. Mutta käykää tutustumassa. Me nyt siihen tosiaan, kun meillä niitä tapahtumia oli todella paljon tuossa vuosien varrella, niin ei kaikista kyllä todellakaan saatu, mutta me pyrittiin nostamaan sinne mahdollisimman monipuolisesti ja erilaisia tapahtumia inspiraation lähteeksi. Siinä niistä nostoista. Käykää Raosa tutustumassa ja nappaamassa tota materiaalia itsellenne talteen. Ja toki sitten voi lisäkysymyksiä vielä ainakin tämän vuoden ajan voi laittaa pelimiittiä@gmail.com sähköpostiosoitteeseen. Että jos tulee mieleen, heitä, olisiko teillä tämmöistä materiaalia sinne sivustolle lisättäväksi tai näin edespäin. Mutta mennään nyt tähän loppuajaksi niin kuin tähän itsereflektointiosioon. Tämä tosiaan, niin kuin tuossa äsken totesinkin, niin loppuosa pohjautuu tuon pelimiittikäsikirjan loppusanat-sivun antiin, missä me tehtiin pohdintaa vapaaehtoista, että sitten minä ja Esa, jotka tätä käsikirjaa työstettiin, niin sitä, että mikä pelimiittissä toimi hyvin ja mitä taas olisi voinut tehdä toisin. Ja aloitetaan sillä, että mitä olisi voinut tehdä toisin. Resurssien huomiointi ja rajausten tekeminen sitten siltä pohjalta on ehdottomasti ehkä se, mitä olisi voinut vielä enemmän panostaa. Me oltiin niin kuin innokkaita, ja innokkuus sinänsä itsessä ei ole mitkään huono asia. Mutta sitten, jos se innokkuus yhdistetään siihen, että ei niin kuin huomioida, unohdetaan vähän niin kuin ne resurssit, että mitä on käyttävissä vaikka aikaa tai ynnä muuta, niin sitten voidaan herkästi mennä pikkasen kevyesti hakoteille. Tai ainakin sitten voidaan hyvinvointia sitten koetella. Että olisi niin kuin siihen nähden, että me toimittiin täysin vapaaehtoisvoimiin ja lähes nollabudjetilla, niin olisi voinut vielä enemmän nojata siihen vähemmän on enemmän sanomaan. Että sitten toisaalta sitä pohdittiin sitäkin, että semmoista että toiminnan rajauksen tekemistä niin olisi auttanut. Että vaikka meillä sinänsä pelimiitissä oli selkeät arvot ja tavoitteet, niin ehkä semmoinen toiminnan ytimen, sen mission ja vision muotoilun kautta olisi auttanut tekemään myös semmoisia niin kuin rajauksia ja fokusointia, mikä olisi ollut semmoisella kestävällä ja tekijöiden hyvinvointia vielä paremmin vaalivalla pohjallakin. Me silloin jo, kun hanke oli päättymässä ja mietitään, mitä niin kuin pelimiitille tapahtuu ja päädyin sitten, että pelimiittiä voisi jatkaa, vaikka hanke päättyy, niin silloinkin yhtenä vaihtoehtona mietittiin niin kuin yhdistyksen perustamista. Silloin kuitenkaan siinä joukkiossa, mitä meitä silloin oli, niin ei oikein kellään vielä ollut erityisen paljon vielä niin kuin järjestötoiminnan kokemusta, joten päädyttiin tekemään semmoinen vähän niin kuin kevennytympi ratkaisu ja mentiin niin kuin semmoisen olemassa olevan toimijan siipien suojaan ja jatkamaan sitä niin kuin vapaaehtoisvoimin. Mutta ehkä näin jälkikäteen ajateltuna se, että olisi perustettu se oma yhdistys, niin oltaisiin saatu sitten ehkä rakennettua semmoinen kestävämpi pohja toiminnan vakiinnuttamiselle. Että sitten toiminnan vakiinnuttaminen tietysti vähän niin kuin takaa paremmin ehkä sitten sen toiminnan kehittämisenkin, kun saadaan rakennettua taloudellista perusta muun muassa jäsenmaksujen avulla, että sitten siellä toiminnan jatkuvuuttakin. Ja toisaalta aina kun yhdistyssä lähdetään perustamaan, niin kyllä siinä tavallaan tulee pysähtyä niiden toiminnan ytimeen, sen mission ja vision arvojen ja tavoitteiden äärellä, että myös niiden, että mitkä ne on ne tämänhetkiset resurssit ja millaiset me halutaan, että ne resurssit olisi tulevaisuudessa. Niin kaikki tavallaan nämäkin niin olisi tavallaan ollut sitä kestävämmän pohjan rakentamista. Ehkä sellaisena yhteenvetona, että mitä niin kuin pelimiitissä olisi kannattanut ja voinut tehdä toisin, niin, tai mikä ei niin toiminut, niin oli ehkä se, että kun meillä oli vähäiset resurssit ja ei ehkä huomioitu niitä tarpeeksi hyvin sitten toiminnassa.
mutta sitten mikä toimi hyvin ja missä me onnistuttiin. Ja kyllä me niin kuin tuumattiin, että me se, että mikä tavallaan se meidän se arvojen ja tavoitteiden pohjalta se meidän ajatus oli, niin se oli se, että me haluttiin tarjota turvallinen ja matalan kynnyksen peliyhteisö. Tulipa sitten niin kuin millaisella peliharrastuneisuustaustalla tai olipa sitten johonkin seksuaali- tai sukupuolivähemmistöön kuuluva tai johonkin muuhun vähemmistöön kuuluva, niin kokisi olevansa tervetullut juuri sellaisena kuin on. Niin siinä me tunnuimme onnistuvan. Ainakin silleen, että mitä niin kuin palautekyselyssä tuntui tämmöisessä turvallisuutta ja kiusaamista koskevissa kysymyksissä, ne tulokset kertoi omaa tarinansa, että aina oli sille, että 100% vastaista kertoi, ettei itse kokenut tai ei todistanut, että jotakuta toista olisi kiusattu toiminnassa, muun muassa. Mutta se niin toistaa niin ne meidän panostukset siihen turvallisuuteen sekä osallisuuteen ja osallistamiseen näkyy myös siinä osallistujakunnan moninaisuudessa. Että meillä niin toiminnan alusta alkaen oli aika paljonkin sellaisia oikeastaan tavoitettiin, että mitä ei välttämättä sillä niin sanotulla perinteisellä kasvokkain tapahtuvalla toiminnalla niin helposti tavoiteta. Että meillä oli niitä 13-17-vuotiaita poikaoletettuja, tai sitten niin kun meillä alkoi olla täysikäisten toimintaa, niin tavoitettiin paljon sellaisia nuoria aikuisia, jotka pelikulttuurissa ja erilaisessa peliyhteisössä yleensä kokee muita enemmän kiusaamista tai häirintää, kuten vaikka naisia, naispelaajia, seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen edustajia, nepsykirjoon kuuluvia, työttömiä tai tämmöisten mielenterveyden haasteiden kanssa painivia. Niin tämä ainakin itselleni henkilökohtaisesti lämmittää erityisen paljon sydäntä, että on tullut toimintaan tällaisia, joilla on niin kuin ehkä tässä meidän nykyisessä yhteiskunnassa, joka korostaa suorittamista, niin tuntunut sitten, että tämä yhteisö voisi tarjota semmoista turvaa ja kivan lämminhenkisen yhteisön, mihin haluaisi kuulua. Niin kuin ehkä tämä niin kuin turvallisen ja matalan kynnyksen peliyhteisön viestin perille menemisessä auttoi sitten se arvojen ja tavoitteiden selkeä esille nostaminen eri kanavia pitkin verkkosivuilla, sovessa ja itse siinä toiminnassa. Että kyllä se käytännön toiminnalla pitää vielä vahvistaa se, että ne arvot ja tavoitteet ei ole vain sanahelinää, vaan niiden toteutumisen tehden töitä kaikilla tasoilla. Niin kuin vaikka tämä yksi esimerkki viime syksynä edustaja pelitapahtumasta kertoo, että jos me ei oltaisi siinä mainoksessa, tämmöisen pelitapahtuman mainoksessa erikseen nostettu, että se on suunnattu myös nuorille aikuisille, niin tämä kyseinen, jolta tämä sitaatti on, niin hän ei olisi tullut siihen toimintaan. Se voi olla välillä niin kuin ihan näin pienestä kiinni. Että viestinnällä, selkeällä viestinnällä on ihan äärettömän suuri merkitys sille, että miten uskaltaa tulla mukaan toimintaan. Vielä toisena heittona, niin tämä tämmöisten pelitapahtumien järjestelmä, jossa niin kuin huomioitiin moninaisuus, niin me koettiin se meidän yhdeksi isoksi onnistumiseksi. Ja toki siinä se, että me sanotettiin niitä arvoja ja tavoitteita ulospäin, meidän vapaaehtoiset edusti todella moninaista joukkoa, ja me perehdytettiin vapaaehtoisuuteen tämmöisen sensitiivisen kohtaamiseen, niin luonnollisesti ne välittyy myös niihin järjestettäviin tapahtumiin monin eri tavoin, vaikka turvallisemman tilan periaatteiden kautta, että miten me huomioitiin aloittelevia pelaajia ja eri vähemmistöjä. Ja tarjottiin monipuolisia sisältöjä, että jokaiselle jotakin löytyisi sitä sisältöä, mielekästä sisältöä. Että ylipäätään, niin kun, jotta saadaan moninaisia tapahtumia ja sen moninaisuuden huomioivia tapahtumia, niin niitä täytyy olla myös järjestössä moninainen joukko. Ja heti tämä niin kannustuksena tämmöisen pointin, että kun vaikka tehdään nuorisotyötä, ja joka lähtökohtaisesti suunnitellaan ja toteutetaan kaikille tuo nuorisolakiin kuuluvalle ikäjoukkiolle, niin on hyvä toteuttaa sellaisia pelitapahtumia, joissa erilaista peliä muista taustoista tulevat lapset ja nuoret saisi turvallisessa ympäristö tutustua pelikulttuurin eri muotoihin. Eli arvojen ja tavoitteiden mukainen toiminta voisi olla yhteenvetona siitä, että missä pelimiitissä me onnistuttiin. Kiitoksia minun puolesta. Puheenvuoroni oli tässä. Käykää tutustumassa pelimittikasikirja.fi-sivustoon.